Ei. Ääni on vähän huono kuin mikrofonia, mutta eiköhän tää onnistu. Oon tekemässä CDtä, mutta syy on se, että mä muutan Ranskaan. Ainakin toivon niin, mutta eka pitäisi kerätä 1,5 miljoonaa taloon, missä voitais lapsen kanssa asua. Kaikki johtuu siitä, että aloin malliksi 2021. Mutta sain vauvan ja lihoin paljon. Ja kaiken maailman asioita pitää tehdä ensin, kuten löytää oma tyyli. Ja no nyt laihuttaa sitten. Pitää olla koko 38 ainakin. Mallikarnassioon ja tämmöstä. Päivät pitkät tätä teen. Siksi olette nähnyt mun kävelevän, mutta joku aivokemia kai tässä on mennyt pieleen, koska mä huuan yhtäkkiä samoja ääniä, äänensävyjä. Ja ihmisiä huumataan kadulla ulostuslääkkeelle, koska olen huomannut sen muillakin. Mikä on ihan väärin. Niin haluaisin vaan tän kertoa teille. Kun on tehnyt niin sanottua ihmiskoetta itselläni, niin ei se oo kuulostuslääke. Ja älkääpä käyttäkö huumeita, kun ne on mielen hillintää poliisikuulustelussa, kun tällaisten. Kaikki muu on siihen sietämiseen ja luultavammin agenttien rahanpesuun.